Oikein hyvää ensimmäistä adventtisunnuntaita, joka on samalla ensimmäinen päivä joulukuuta. Ja minä ajattelin neuvoa teille tämmöisen niksin, minkä itse netistä huomasin. Eli ensimmäiselle adventtikynttilälle tehdään jalka tästä omenasta, jos onnistuu. En ole ikinä ennen tehnyt, eikä nyt ollut omenaporaakaan minulla saatavilla. Ja tämä omena on vähän tämmöinen vino. Niin mitä sitten tehdään? Näinpäin, jos... Kyllä se pysyy pystyssä, vaikka laittaisi näinpäin. Voihan sitten vaikka tekee 4 vaikka kaikille adventtikynttilöille samanlaisen. Niin voi sitten ostaessa kahtoon, niin vaikka seuraava voi ollakin vaikka näin oikeinpäin. Ei se mitään haittaa. Mutta minä nyt en, olisi tarkoitus kovertaa tähän semmoinen kolo, mihin tämä kynttilä, tämmöinen kruunukynttilä, turvallisesti pystyyn mahdollisimman tukevasti asettuu. Ja tietenkään ei kannata kyllä vahtimatta jättää, ei yleensä mitään kynttilöitä. Ja varsinkaan tämmöisellä niin sanotusti elävällä pohjalla olevaa. No, miten elävä omena sitten on, niin sitä voi jokainen mielessään miettiä, mutta sanotaan vaikka, että eloperäistä. Että se pitäisi sitten saada katkaistua tuosta ruodosta. En ole tosiaankaan ollut niin viksu, että olisin harjoitellut etukäteen tätä, mutta kyllä siitä jonkunlainen kolo jo siihen tuli. Aika mehukas omena, en tiedä onko hyvästä vai pahasta, mutta ainakin jos kynttilä pallaa loppuun, niin siihen sammuu sitten. Taispa sattua kerralla ihan sopiva. Otin tuohon teelusikan kaveriksi, jotta jos tarvii vielä... sitä kaivaa, mutta kyllä tämä tässä minun mielestä ihan sen hetken, mikä sitä poltetaan. Ei, tässä ei haittaa, vaikka se tosiaan palasi loppuun asti. Omenasta ei jäänyt kuin kanta. Ja omenahan ei mene hukkaan, jos nyt ei kovin montaa päivää sitä säilyttele. Tietysti jos 4 viikkoa säilyttää, niin kauan kunnes 4. adventtikynttilä on syttynyt, niin voipihan se olla, että se on sitten jo aika hapaa, mutta voipahan siihen vaihtaa aina tuoreemman omenan tilalle, mutta... Jokkainen tekee tavallaan, mutta tämmöinen niksi on ja minusta aika kaunis on. Ja ajattelette, jouluna sitten on 4 omenaa vierekkäin, niin saapi ihan vaikka nätin pöytäkoristeen, vaikka ruokapöytään. Sitten jos syttyy, sytkäri onneksi syttyy, niin sytytämme ensimmäisen adventtikynttilän, joka sammui ennen kuin kunnolla kerkesi syttyä. Kaunis. Taitaa olla ihan kohtuu suorassakin tuo kynttilä. Tämä nyt sattumalta onnistui, niin voi olla, että seuraavat sitten niissä sattuu joku moka. Mutta nyt voipi kaupassa, kun käypi omenoita ostamassa, niin vähän sillä silmällä valita, että tämmöiseen käyttötarkoitukseen. Sitten minä ajattelin, että siitä voipi tehdä sitten semmoisen... Näpäs käyn hakemassa vähän lisää rekvisiittaa. Kun ei ollutkaan tässä. Että en työnää edes tuota kaunista kynttilää. Tää on vähän tuohon näihin korkeilla tämä. Minun
camera. Näkyykö nyt paremmin? Näkyy se, mutta mihinkäs minä jätin sen yhden jutun, minkä minä vielä tuohon meinasin näyttää malliksi. Mulla ei nyt täällä ollutkaan pienempiä näitä servetti, näitä kakkupapereita. Tää on pienin tuosta paketista, mutta mulla on tässä vieressä tämmönen pikkunen lasilautanen, niin sitten voipi vaikka tällä lailla koristella joulupöydän, laittaa servetin. On vaikka servetinkin, mutta tässä nyt on kakkupaperi. Sitten kun se on vähän pienempi kakkupaperi, niin se nousee paremmin tälleen pystyyn, kun tuo lautanen oli vähän tuommoinen kupera tai kovera. Mutta semmoinen se olisi ja minusta aika kiva vinkki. Ettei tämä menisi nyt ihan kynttilän jalan opetteluksi, niin minä voin lukea teille tässä. Minä etin semmosia adventtiajan runoja. Mihinkäs minä sen jo suttasin? Tämähän on Birgit Ahokkaan runo. Päivän kajo aikaan adventin, vain toviksi silmänsä näyttää. On aika nyt levätä ihmisen, kun pimeys pirtin täyttää. Nyt sytytä valo kynttilään, se tuo lämpöä, lohtua pimeään. Tulen liekki, kun talviillassa loistaa, se lohduttaa ja ankeutta poistaa. Oikein hyvää ensimmäistä adventtia. Heippa!